No niin, tuloskausi taas käyntiin ja Elisalla totuttuun tapaan lähdetään liikkeelle. Eli yhtiöltä taas hyvin vakuuttava Q3-raportti, eli kokonaisuutena liikevaihto kasvaa siellä Elisalla ihan mukavasti. Nämä palveluliikevaihto, jotka on niin kuin tuloksen kannalta keskeisiä eriä, niin meni ihan mukavasti taas ylöspäin. Eli ei tuo makrotalouden heikko ainakaan vielä näy Elisan luvuissa siinä mielessä, että liikevaihdon kasvua tai palveluliikevaihdon kasvua olisi jotenkin himmentänyt. Eli hyvä kehitystä siellä. Sitten nuo tuloslaskeman muut erät, käyttökate ja osakekohtainen tulos menee aika lailla ennusteiden mukaisesti, eli siellä nähdään kasvua, mutta ei ehkä semmoista kasvua, mitä ollaan totuttu näkemään Elisassa nyt tässä niin kuin, takavuosina. Eli palveluliikevaihdon kasvussa on tiettyjä elementtejä, eli siellä on näitä yrityspuolen palveluita aika paljon, jotka kasvaa hyvin, ja niiden katetaso on huomattavasti matalampi kuin tämä perinteisen operaattorin liiketoiminnan katetaso, ja se näkyy tuossa tuloskasvussa. Eli ihan hyvä tuloskasvua, mutta ei ihan sellaisella vivulla, mitä ollaan joskus aiemmin nähty. Sitten Elisan ohjaus nousee tälle vuodelle. Tämä ei ole kenellekään mikään yllätys, koska näin tapahtuu lähes aina Q3:lla, eli sieltä tulee tämmöisiä tiettyjä kirjauksia siihen ohjaukseen sitten, että käyttökate ja liikevaihto nousee, tai on tänä vuonna hieman korkeampi, kun aiemmin oli tämmöinen vähän neutraalimpi ohjaus kuluvalle vuodelle. Sitten jos jotain huolta miettii, niin asiakasvaihtuvuus palautui taas tuonne aika korkealle 18% tuntumaan. Tuossa Q2:lla oli useissa myyntikanavissa oli näitä lakkoja. Se varmaan niin kun vähän jäädytti tätä myyntiä. Ja siinä mielessä se vaihtuvuus oli ehkä Q2:lla normaali alhaisempi. Nyt palattiin taas tämmöiseen niin kuin vähän korkeampaan tilanteeseen. Ja tietenkin nähdään nyt sitten, että miten Q4:lla tämä nyt sitten vaikuttaa. Eli siellä kuitenkin kilpailutilanne on kireä. Ja tähän Q4:lle tulee paljon näitä kaupallisia sesonkeja. Tulee Singles Day, Black Friday, totta kai myös sitten joulumyynti. Niin se tuo kyllä niin kuin todella paljon varmaan kampanjointia ja kilpailua taas tähän operaattorikenttään. Mun mielestä kokonaisuutena ihan hyvä, odotetun hyvä, vahva tulos Elisalta ja odotuksissa on, että neutraalilla kurssireaktiolla varmaan tästä mennään eteenpäin. Kiitoksia.